Se on Mörkö Travels. Tällä kertaa tarunhohtoisessa Brysselissä. Mörkö Travelsin fanit ovat pommittaneet meikää kuumeisesti. Kysymyksillä. Kysymyksillä kuten, koska sitä kovaa paskaa on taas luvassa. Haluankin nyt toivottaa teidät tervetulleeksi Mörkö Travelsin toiselle tuotantokaudelle. Tällä kertaa luvassa on enemmän seksiä ja väkivaltaa. Mukana on myös Jässikkä. Seksiä ja champagnea! Brysseli on erittäin monikulttuurinen kaupunki. Se on Belgian pääkaupunki ja koko Euroopan unionin pääkaupunki. Siellä asuu noin 2,5 miljoonaa ihmistä. Elämä on niinku suklaarasia. Ikinä ei oikein tiedä, että mitä saa. Ai ettäkö on hyvä. Ja ihanaa. Just niin kuin elämä täällä Brysselissä. Belgiassa minimipalkka on 2070 € kuussa. Nämä rahat voi tuhlaa esimerkiksi suklaaseen. Pelkästään Brysselin keskustassa on noin 40 suklaakauppaa. Ollaan tullut tänne Brysselin luonnontieteelliseen museoon. Täällä on maailman suurin dinosaurusnäyttely. Tuossa meikän takana on Tyrannosaurus Rex. Miettikää, kun tollanen on tepastellut vastaan liitukaudella. Siinä on voinut vähän kovemmallakin kundilla alkaa puntti tutisemaan. Lähtää nyt jo kaljalle. Ei taas mikään kelpaa. Ilmeisesti kaikki eivät ole yhtä suuria paleontologian ystäviä kuin Mörkö Travels. Nyt meikän on pakko vie Jässikkä kaljalle. Tai beefin todennäköisyys on noin 100%. Ollaan tullut tänne legendaariselle Cantillonin panimolle. Tässä on yksi Belgian ylpeyksistä. Cuvée Saint Gilles, eli CSG. Kyseessä on niin sanottu lambic-olut, eli villihiiva-olut. Otetaan sijamaus. Miltä se maistuu? Sitrusta ja kukkaisuutta kuivahumaloinnista. Happamuus pysyy hallussa, eikä mene liiaksi. Pientä hevostallia ja kovaa kypsynyttä juustoa. Tammea ja hunajaista makeutta. Maltaisa, mutta lopetus on miellyttävän kuiva ja tanniininen. Propsit Jirkalle Suomeen. Miksi käyt ostamassa S-Marketista aina sitä samaa Karjalaa? Mikset tilaisi Cantillonilta heidän uutta lambic-olutta Ashanttia? Se oli minun ja Jässikän lemppari. Ei saatana. Tätä joutuu kuunnella. Hyvästi yöunet. MILF Hunter in space.
Siellä on Jässikkä nyt. Tuu mukaan. Onks tää nyt hyvä vai? No, tää on kiva. Ei museot kelpaa, mutta tää on just kova. Tule nyt. Kattokaa. 2 palloa. Koikussa! Kova. Hei, meikä menee kyllä tänne. Hei, et sä sinne saa mennä. Miten niin saa mennä? No se on kielletty yli 5-vuotiaalta. Brysselin Bubble Planetin kohdeyleisöä on erityisesti lapsiperheet. Myös yli 30-vuotiaat mieslapset voivat saada sieltä ikimuistoisen elämyksen. Mikä tossa on? Mitä? Missä? Missä? Tossa. Oho, mikäs sieltä tuli? Täällähän on näköjään tarjolla tänään korjalaista maalaisjässikkää. Illuusiomuseossa alkoi tuntua siltä, että tästä on tulossa Mörkötravelsin historian myötähäpeää herättävin jakso. Olisi ehkä pitänyt keskittyä geopolitiikan ja ekonomian analysointiin, eikä tulla Brysselin käyttäytymään niin kuin ääliö. Tätäkö se influencerin elämä on? Tätä se on joo. Aika hyvä. 57% nykynuorista ilmoittavat unelma-ammattinsa olevan influenssari. Käsittämätöntä, että tämän tärkeän työn ansiosta minusta ja Jässikästäkin tulee joku päivä rikkaita ja kuuluisia. Takanani on Leopold 2 patsas. Viime aikoina erinäiset tahot, erityisesti Black Lives Matters, on vaatinut, että Leopoldin patsas poistetaan. Leopold on kieltämättä kolonialisti vastuussa noin 10 miljoonan kongolaisen surmasta. Näistä vaatimuksista huolimatta belgialaiset eivät ole halunneet poistaa Leopoldin patsasta. Mörkötravels on sitä mieltä, että patsaita ei saa poistaa. Meikä ei halua nähdä siloteltua ja sensuroitua historiaa. Meikä halua nähdä historian brutaalina ja liikasena. Just sellaisena, kun se on ollut. Mitä sä äijä on mieltä? No Kymiläistä ei ikinä poistaisi kyllä kenenkään patsasta. Paitsi alakymiläistä. Leopoldin patsas käydään töhrimässä punaisella värillä tasaisin väliajoin. Tämä on nyt niin vaikea aihe, etten oikein osaa sanoa juuta enkä jaata. Ehkä Mörkötravelsin fanit osaavat kertoa, onko tämä oikein vai väärin. Ollaan täällä Euroopan unionin parlamenttitalolla. Kyllä tää meidän EU on mahtava juttu. Koko tää homma perustuu 3 tukipilariin. Kaupanteko, demokratia ja ihmisoikeudet. Näiden avulla meidän
Eurooppa säilyy turvallisena ja yhtenäisenä. Mitäs Jässikka on mieltä Euroopan unionista? Olipas muuten kiva, kun tää korkki lähti vielä irti. Euroopan unionia vaivaa nykyään paha stagnaatio, eikä se pärjää enää kilpailussa. Vaikuttaa siltä, että Euroopasta on tulossa jonkin sortin iso museo, jota rikkaat amerikkalaiset ja kiinalaiset käyvät välillä fiilistelemässä. Nyt on aika jättää hyvästi Brysselille. Nyt kun sä oot Jässikkä kerrankin päässyt ison yleisön eteen, niin onko sulla jotain mainostettavaa tai terveisiä tai kiitoksia, mitä sä haluaisit lähettää? Mummolle terveisiä. Voitko katsoa siihen linssiin? Mummolle terveisiä Korjalle.